Hiesi paljon mun musta munkki. Ai joo. Se kyllä näyttää vaakoselta rinkeliltä. Musta munkki on nimi. Erikoinen puu. Imperial Stoutti. 9%. Voi joo, avataan sitä. Tuoksu on yhtä musta kuin tää sauna. Saunan tila. Joo joo. Ihana. Ai vittu. Erittäin semmonen hyvä stoutin tuoksu. Maistetaan. Ihana pehmeä. Jopa semmonen niinku kermasen pehmeinen. Ai vittu. Mennäs vähän löylyä. On kyllä hyvä. Joo joo. Ihan sellainen snadi kitkeryys tulee tuolla takaa, mut se ei todellakaan haittaa. Tämmönen stouttimainen. Ehkä sellainen tumma suklaisuus. Yhdeksän pinnaa ei tunnu miltään. Tässä. Sen sijaan tää voisi saada asteikolla 1-10, niin 9/10 ehdottomasti. Musta munkki 9/10. Sillä me mennään. Joo, tosi, ihan kiva, tosi kiva. Voin suositella. Joo, joo.